Se on Pienari, terve. Ajattelin tämmöisen pikaisen ratioesittelyn tähän väliin heittää täältä Mokoma 99. Legendaarinen mokkeri ja taitaa olla yksi parhaista. Tämä ilmeisesti on Satcomin tekemä tämä, että enemmän tykkään tämmöisestä, mitä esimerkiksi 7 tonnisarjasta, että herkkä vastaanotto ja muuten, mutta kun mä oon tehnyt pari modifikaatiota ja näistä todennäköisesti pitää tässä luopua, niin ajattelin esitellä, että tämä on vakio muuten, mutta mä oon lisännyt tuonne 11A-nappiin plus 10 kiloa. Eli kun köyhänmiehen signaaligeneraattori on täällä 21 kanavalla, eli tuossa 21 kanavalla ja plus 10 kiloa hyppää tästä 11A-napista, niin noin. Ja tässä on vaihtapa kättä. Eli tässä on 20 kanavainen rumpu, niin. Tää on tämmönen. Mutta tämä toinen ratio, niin tähän mä oon pistänyt 40 kanavaisen rumpu. Eli ne vastaanottaa vaan signaalia, mitä tuo nyt sattuu lähettämään. Niin. Eli tässä on 40 rumpu tässä radiossa, niin 40 kanavaa plus kaikki A-kanavat. Ja se, jos mä pistän tästä 11 A päälle, niin se hyppää tuon plus 10 kiloa. Se hyppää joka paikassa. Mä voin mennä myöskin tuonne 40 kanavalle ja täältä kun pyöritellään 41 kanava, niin sehän on siinä. Jos otetaan tuo pois, noin, niin pistetään täältä pykälää alemmas. Noin, eli 405. Se on helppo modifikaatio näihin. Täältä täytyy tuo transistori ohittaa, että se AM/FM-kytkentä toimii oikein, ja sitten tästä pari diodia pois ja pari hyppyä tähän, niin jo alkaa plus 10 kiloa toimimaan näissä, että ihan ok radio muuten, että käännetäänpä nyt toisinkin päin, niin nähdään sisuskalot tältäkin puolelta. Elikkä PTPM 214AX. Ja siihen on vaihdettu vaan tosiaan 40 rumpu tuonne. Ja sitten on tehty ohjaukset, että näyttö toimii oikein. Niin. Muuten niinku lähes alakuperäinen. Semmosia tähän väliin. Pistetäänpäs kansi kiinni. Kansi kiinni radiosta, niin noin.
21 täältä pyöräytetään 21. Noin se avautui salapa siellä. Semmosia laitteita täällä tällä kertaa oli esittelyssä. Vähän ne on rispaantunut. Nämähän on työkonekäytössä ollut nämäkin ja rikkinäisenä tullut, mutta ne on tullut korjailtua. Niin, nyt joutaa kiertoon nämäkin yksilöt. Eipä muuta tällä kertaa tältä pienarilta. Palataan asiaan. Se on moi.